Minä olen Teuvo Kopra. Vierainani tässä ohjelmassa ovat Armi ja Sauli Takala sekä heidän lapsensa 15-vuotias Miika ja 11-vuotias Kristiina. Te tulitte kesäkuun alussa Tansaniasta Suomeen. Olette olleet siellä useita vuosia lähetystyössä. Miltä Suomi nyt näyttää ja tuntuu monen poissaolovuoden jälkeen? Koska Suomi on kotimaamme, niin tottahan meistä on mukava täällä olla ja kaikki on hyvin kaunista, koska Tansania on aivan erilainen maa ja kaikki luonto on ihan erilaista, niin täällä on todella kaunista ja onhan nyt keskikesän aika. Kaikki on niin vihreitä, mutta tosin on kauhean kylmää ja meitä palelee hirveästi. Mikä sai teidät aikoinaan tekemään sen päätöksen, että lähdette lähetystyöhön? Minä tulin uskoon vuonna 1963 ja välittömästi sitten joitain vuosia sen jälkeen sain lähetyskutsun. Ja tämä lähetyskutsu, jonka sain, niin se on asia, jota haluan toteuttaa ja noudattaa. Ovatko nämä hengiset asiat sinulle, Sauli, kodin perintöä? Vai mistä sinä olet saanut nämä elämäsi? Ne ovat kodin perintöä, sillä äitini isä on ollut Sievin helluntaiseurakunnan jäsen. Äitini oli uskossa myöskin nuorena tyttösenä, mutta sotavuodet sitten häntä vieroitti. Ja hän uudistui niihin aikoihin, kun sitten minä olen tullut uskoon ja hän otti näitä hengellisiä tilaisuuksia kotiimme. Entä Armi? Mitä sinä ajattelit silloin, kun lähtö Tansanian oli edessä ja sinä otit mukaan 3 lastasi ja näistä 2 kävi koulua ja 1 oli vielä kotona? Miltä tuntui lasten kanssa lähteä vieraaseen maahan ja kulttuuriin? Kyllähän siinä kävi monenlaisia ajatuksia, koska en ollut koskaan Tansaniassa ja Afrikassa yleensäkään käynyt, niin monenlaisia ajatuksia siinä tuli mieleen, että kuinkahan siellä sitten elämää eteenpäin oikein mennään. Ja todella 2 lasta oli koulussa ja 1 oli vielä niin pieni, että oli 4 vanha. Että tietysti siinä käydään sekä sisäisesti että ulkonaisesti monia asioita läpi, mutta koska kuitenkin koimme, että se oli Jumalan valmistama tie meille, niin uskon ja luotin Jumalaan ja kaikki loppujen lopuksi meni hyvin. Ja lapset sopeutuivat erittäin hyvin. Pelkäsitkö sinä silloin moskiittoja, käärmeitä, skorpioneja, rosvoja? No toisaalta, koska olimme olleet jo vuosina 1974 ja 1975 Indonesiassa, siellä jo tutustuimme näihin pikkueliöihin, niin tämä kulttuurisokki tämän puoleen oli niin kuin hyvin pieni. Ja tietysti käärmeitä, ainahan niitä kaikki pelkää. No entä vielä päivittäin, tuntuuko, että pelkäät näitä asioita, vai oletko kaikkiin jo tottunut? Kaikkiin on niin tottunut, ettei niitä osaa sillä lailla pelätä. Ainut asia, mitä nykyään pelkään, on salama, koska meille sattui pieni onnettomuus siellä. Minkälainen onnettomuus? Autoon iski ajon aikana auton takaosan salama, ja Sauli oli siinä auton sisällä erään evankelistan kanssa, että tämä oli sellainen järkyttävä asia ja tapahtuma siinä mielessä, että siitä jäi jonkunlainen pelko, mutta varmaan ajan myötä sekin sitten häipyy pois. No miten Saulin ja evankelistan kävi siinä, kun salama auton iski? No auto pysähtyi vain silloin tiellä ja pojat luuli, että taisi mennä renkaat, mutta mitään muuta ei näkynyt ja sitten huomasi todella, että auton siinä peräosassa oli 2 sellaista isoa niin kuin pyssyn luoden jälkiä, reikiä siinä, että siihen se salama iski ja sitten se meni siitä tuonne auton konepeltiin ja siellä jotain sähköosia rikkoi, että onneksi ja varmaan Jumalan vaarille, että näille miehille ei sitten käynyt mitenkään. Entä Sauli, vuosia sitten ollessasi Tansaniassa sinä sairastit. Kerropa joitain kokemuksia siitä ja mitä silloin sinulle kuului. Joo, 87 aloin tuntea selässäni kipua ja sitten Tansaniassa siellä Mansan lääkärit hoitivat issiasvaivana. Ja sitten tämän issiasvaivan kanssa minä
makasin 3 viikkoa. 87 joulu tuli ja kipulääkkeiden varassa sain pidettyä itseni pystyssä. Saman vuoden joulukuussa sitten 26. päivä lensin Nairobiin sairaalaan ja samalla reissulla oli tarkoitus, että jos me lennämme ihan Suomeen saakka. Vaimo jäi Mansan lentokentällä itkemään, mutta pysähdyinkin sitten Nairobiin ja sairaalaan mennessä, tai menin sinne ja sitten ihan samoina päivinä he ottivat tämän varjoinen kuvauksen selästä ja todettiin sitten, että selässä on hermojuurissa kystiä, jotka leikattiin seuraavana päivänä ja eräs amerikkalainen ortopedi leikkasi ja sen jälkeen mä olen ollut sitten terve. Kerroit, että Armi jäi lentokentällä itkemään. Mitä sinä itkit siinä? No toisaalta se oli vakava paikka, koska minä ajattelin ja ammattihenkilöä tiesin vähän näitä asioita ja ajattelin, että tässä on erittäin vakavasta asiasta kysymys, koska mies huononi päivä päivältä ja joka päivä pisti hänelle kipupiikkiä ja apua ei tuntunut mistään löytyvän. Ja oli semmoinen erikoinen tunne jäädä yksin lasten kanssa Afrikkaan. Ja sitä kai minä itkin, kun ei tiennyt, miten miehelle käy ja mihinkä hän lentää, Nairobiin vai Suomeen. No Sauli selvisi siitä. Vai miten tämä, onko vaivannut jälkeenpäin? Ei ole vaivannut, mä olen ollut siitä terve ja pystyn kantamaan sementtisäkkiä 50 kilometriä ihan kevyesti. Että se oli Jumalan ihme ja tietysti voidaan sanoa, että lääkärin ammattitaito myöskin. Entä mikä teidän työnne siinä maassa on? No minä henkilökohtaisesti minä koen, että haluamme ja voimme olla seurakunnassa apuna sekä saarnoilla, että sitten opetusvastuulla ja sitten myöskin yritämme auttaa myöskin kätten töin rakentamalla rukoushuoneita. Entä Armi, mitä kaikkia kuuluu sinun toimenkuvaasi? Hyvin monenlaista, mutta pääasiassa nimenomaan naisten työ ja lasten työ ja lasten työn tiimoilta pyhäkoulutyö ja esikoulu. Mikä tämä esikoulu on ja missä se toimii? Se toimii meidän kirkon tiloissa. Siinä on 2 luokkaa ja nämä lapset on sellaisia 4-7-8-vuotiaita ja heitä sitten yritetään opettaa sekä Jumalan sanalla että myöskin lukemaan ja laskemaan ja kaikkea sitä, mitä esikouluun kuuluu siinä maassa. Tansania on tunnetusti hyvin köyhä maa. Miten tämä köyhyys vaikuttaa teidän työhönne? Onko esimerkiksi nälänhätää, oletteko sitä voineet auttaa tai lievittää? Ja miten tämä jokapäiväinen elämä siinä maassa on? Tansania on köyhä maa ja erikoisesti jos vuotuiset sateet sekä syksyllä että vuoden alussa jäävät tulematta, niin ihmisiä kuolee nälkään. Viime vuonna me autoimme heitä hiukan sekä maissia, ostimme että rahaa jaamme pääasiassa seurakuntamme työntekijöille. Kokouksia on peruttu myöskin ruoan puutteessa, sillä he eivät voi tarjota vieraille ruokaa ja sen tähden on myöskin näitä peruntuneet. Ja taloudellista apua me olemme antaneet tälle maalle lähinnä juuri rukoushuoneen rakentamisen merkeissä. Miika ja Kristiina, te olette olleet myöskin äidin ja isän kanssa Tansaniassa. Mikä siellä Tansaniassa on kaikkein parhainta? No mun mielestä ehkä yksi parhaimmista on se, että se luonnonpuisto ja siellä on kaikkia erilaisia villieläimiä. Ootko ollut usein siellä? Kyllä mä aika usein ollut, en mä oikein muista monta kertaa. No entä Kristiina?
No, mulla on ehkä se, että siellä on lämmin, ettei tarvitse kärsiä kylmyydestä. Mutta siellä on välillä vähän liian kylmää, siis kuumaa. No, oletko sinä kaivannut Suomen lunta ja jäätä? No, välillä. Entä teidän koulun käyntinne? Te ette kumpainenkaan voi asua kotona. Kerro, Mika, miten tämä kouluasia on järjestetty? No, me asutaan semmoisessa koulukodissa ja siellä on aika noin kymmenkunta oppilasta ja se on koulu ihan vieressä ja me käydään suomalaista peruskoulua. Ja kuinka pitkä matka teiltä on kotia? Se on noin 240 kilometriä. Kuinka usein sinä pääset kotiin? Meillä on niinku 3 viikon koulut ja sitten on viikonlomat. Pidätkö sinä siitä koulusta? No kyllä se ihan kiva. Perheeseen kuuluu myös kolmas lapsi, Joel nimeltään. Hän on 17-vuotias. Miten hänen opiskelunsa on tällä hetkellä? Hän lopetti vuosi sitten suomalaisen peruskoulun Mansassa ja viime vuoden syyskuulla hän aloitti lähellä Nairobia Kijabessa amerikkalaisen high schoolin, mikä vastaa suomalaista lukiota. Te olette koko perheenä Someron helluntaiseurakunnan nimikkolähettejä. Viivyttekö Somerolla tämän lyhyen, noin 3 kuukauden lomanne aikana? Me olemme mukana seurakunnan järjestämillä kesäjuhlilla heinäkuun alussa. Ja kun jälleen palaatte Tansaniaan, niin millä mielellä palaatte sinne? Ihan hyvillä mielin siinä mielessä, koska vuosia olemme siellä jo asuneet ja tavallaan meidän kotimme on siellä, joten ihan mielellämme palaamme sinne takaisin. Oletteko mieleltänne suomalaisia vai tansanialaisia? Se on todella vaikea kysymys. Joissakin asioissa olemme vähän erakkoja täällä Suomessa, mutta toisaalta kyllähän me suomalaisina pysymme loppuelämämme. Tähän päättyy tämäniltainen kohtaamispaikkalähetyksemme. Tämäniltainen lähetys tuli Somerolta, ja lisää somerolaisia voitte käydä kuuntelemassa Someron helluntaiseurakunnan rukoushuoneella Sepäntie 8. Tilaisuudet ovat sunnuntaisin kello 12 sekä kesäisin telttakokouksia, josta lähemmin paikallisessa lehdessä. Suomen Salo 88,2 MHz.